Mä uskon, että monet alkaa tehdä esimerkiksi savihommia, koska niillä on niin kuin vähän hätä ja ne haluaa tehdä Mm. käsillänsä jotain, mutta Mm. mä uskon, että siitä sisäisestä rauhasta saa oikeasti sen hyvän olon tunteen enemmän kuin että alkaa tuottaa kauheasti Mm. tavaraa, koska siitä tulee helposti paha olo sitten, kun sitä kamaa alkaa olla kauheasti. Että Niin. sen takia mä erityisesti halusin näihin mindfulness, Mm. että kokeillaan tätä lähiraaka-ainetta ja saadaan yhteys niin kuin maahan, mutta sitten tulee vähän sellaista, että ei tuoteta niin paljon, vaan niin kuin tunnetaan ja koetaan ja aistitaan. Että tässä työskennellään keskipakovoiman kanssa. Niin. Että jos savi ei ole keskellä, niin sitten ei voi tehdä mitään. Joo. Ja tässä on vaikeaa, miksi ihmiset menee kauhean levottomaksi, kun tämä pyörii niin nopeasti tässä näin. Niin. Mutta tässä pitää sitten olla rauhallinen. Niin. Sitten tehdään reikä. Jonka jälkeen tehdään pohja. Moi! Tänään meillä on taas haastattelu. Mulla on tässä vieraana omassa studiossaan Eeva Spoof. Niin haluaisitko sä kertoa vähän itsestäsi? No, mä oon sun täti. Ja mä oon keraamikko. Joo. Ja mä teen kukkaruukkuja ja valaisimia suomalaisesta kultelan sävestä. Joo. Mä pidän myös kursseja mun keramiikkastudiolla. Opetan saven treijausta. Joo. Tähän heiluu. Miten mä saan tän suoristettua? Et työnnä sormia sinne. Pidät ne kädet suorana, kato, kun sä keskityt sinne. Sitten aletaan tehdä pohjaa. Eli peukalo tässä taas rentona ja sitä työntää tänne kello 3. On vielä. Muista kyyneltää. Mä meinasin vaihtaa alaa. Tuossa 2000-luvun alussa ei enää pystynyt sillä. Mä tein hapankaalin hapatusruukkuja ja tofumuotteja ja tämmöisiä, niin Joo. sillä ei pystynyt toimeentuloa enää saamaan. Niin mä lähdin ihan muihin töihin, mutta sitten mä ymmärsin, että Suomessa ei ole tehty vuosikymmeniin suomalaisesta savesta kukkaruukkuja. Niin mä aloin tehdä kukkaruukkuja ja nykyään mä teen myös valaisimia. Joo. Mä halusin tehdä jotain, mitä ei muut tee. Joo. Joo, niin tämä suomalainen savi, niin millä tavalla se eroaa niin kuin siitä savesta, mitä yleensä käytetään näihin? Suomessa erityisesti käytetään kivitavaraa, savea, ja se on korkean polton savea. Ja se tuodaan ulkomailta, ja nykymaailmassa ne raaka-aineet tulee ihan ympäri maailmaa globaalisti. Ja sinänsä mun mielestä siinä ei ole mitään vikaa, jos tietää, mistä ne tulee. Et siinä on suuri ongelma, että ne on kaivosteollisuusraaka-aineita, niin jos ei tiedä, missä se kaivos on, niin ihmiset kohtelee toisia hyvin kasvotusta yleensä. Mä käytän kultelan savea, joka on taas suomalaisessa savessa on kauhean paljon rautaa. Ja se tekee sen, että se sulaa paljon matalemmassa lämpötilassa. Ja se on huokoista. Kivitavara on taas tiivistä. Tää poltetaan vain 1000 asteeseen. Että kivitavara poltetaan 1250 suunnilleen. Okei. Niin, eikö se rauta myös vaikuttaa tuohon väriin? Joo, rauta keramiikkauunissa, ja mä käytän sähköpolttoista keramiikkauunia, niin siinä se oksidoituu poltossa ja muuttuu tämmöiseksi oranssin väriseksi. Eli siinä on pieni määrä ruostetta niin kuin mukana käytännössä. Tai rautaa, et silloin kun se on raakaa, niin se on ihan tämmöinen tummanvärinen. Rakennusteollisuus kutsuu tätä sinisaveksi ja keramiikot punasaveksi. Okei, joo. Miten sä päädyit tälle alalle? Tai
No nyt sä et tee täyspäiväisesti enää tätä, mutta... Teen. Ai teet? Mä oon tehnyt jo useamman vuoden. Aa. Mä olin välillä lentokentällä, mutta sitten Okay. kun korona tuli, niin mä siirryin. Joo. Tai ensin meidät lomautettiin Joo. ja sen jälkeen mä oon tehnyt, en mennyt takaisin lentokentälle. Mä pidän nykyään täällä lauantaisin englanninkielisen treijauskurssin. Joo. Mutta nyt mä oon tehnyt vuodesta 2022 tätä taas täyspäiväisesti. Okei. Tää oli vanhaa tietoa. Me tavataan välillä aika niin harvoin. Mutta miten sä päädyit tälle alalle? No mä olin niin huono koulussa ja äiti oli Arabialla töissä. Niin joskus vierailin Arabian tehtaalla äidin kanssa ja sitten mä näin Kauko Rajalan, joka oli siellä semmoisena mallitreijarina ja muotoiluosastolla töissä, keramikko. Niin mä ajattelin, että tota mä voisin tehdä. Joo. Mutta mä ekaksi opiskelin kuvataiteet, mä halusin kuvataiteilijaksi. Mutta sitten mä ajattelin, että sille ei pysty leipää saamaan, että alanpa keramiikoksi. Niin. Oliko se sun mielestä hyvä valinta vai niin kuin? No nyt mä halusin tehdä jotain semmoista ammattia, kun keramiikka ei kompostoidu. Suomessakin on löydetty yli 8000 vuotta vanhoja savi-idoleita, jotka on tullut varmaan Baltiasta, koska Suomessa käytettiin puuta. Suomalaiset eli niin, että kaikki meni takaisin maaksi, mutta keramiikka ei meekään. Niin. Jos mä nyt valitsisin ammatin, mä valitsisin semmoisen, joka ei jättäisi jälkeä. Mitä hyviä puolia sä näet tässä ammatissa tai keramiikassa tai niin kuin tekemisessä? Tekemisessä? No mun mielestä toi Kultelan savi, niin siinä on ihan erityinen kosketus. Et mä en opiskeluaikana käyttänyt sitä ollenkaan. Et me käytettiin vain kivitavarasavia, niin mulle oli heti kun mä kosketin tätä savea, niin siinä oli ihan eri tuntu mulle. Ja se oli oikeastaan pari vuotta sen jälkeen mä jätin kaikki muut materiaalit ja aloin tehdä tätä vaan. 2005 siirryin kokonaan käyttämään suomalaista savea. Ja silloin se oli niin kuin vielä pois muodista melkein, että sitä mun opiskeluaikana ei pidetty kauhean hienona sitä kotimaista raaka-ainetta. Missä sä opiskelit? No mä valmistuin Kuopion muotoiluakatemiassa, oli 5-vuotinen, tai se oli silloin Kuopion käsi- ja taideteollisuusoppilaitos. Niin siellä oli 5-vuotinen keramiikkakoulutus. Mutta mä kävin ekaksi 2 vuotta Posiolla, oli Suomen keraaminen koulu, joka oli tosi lyhytaikainen koulu. Niin mä sieltä pääsin suoraan 3. vuosikurssille sinne Kuopioon. Ja valmistuin sieltä keramiikka-alan muotoilijaksi. Joo. Sitä ei ole enää Ei oikeastaan, Suomessa on ainoastaan Hämeenlinnassa on tämmöinen vähän pitempi koulutus, mutta semmoisia oikein pitkiä koulutuksia ei enää ole. Koska oikeasti sillä ammatilla ei kauheasti eletä Suomessa. Mä näin joskus jonkun tilaston siitä, mikä on suomalaisten keramiikka-alan yritysten keskimääräinen liikevaihto, niin se on kyllä harrastus enemmän kuin ammatti. Niin. Sä oot viettänyt aika paljon aikaa myös ulkomailla, niin missä sä oot asunut? No, Amerikassa kävin niin kuin koulut loppuun, tavalliset koulut loppuun, high schoolissa. Ja se oli Minnesotassa ja sen jälkeen menin Ruotsiin, koska ruotsin kieli alkoi olla aika heikko, niin äiti ehdotti, että menisin pohjoismaiseen kouluun ja menin tuonne Göteborgin lähelle Kungälviin pohjoismaiseen kansankorkeakouluun. Mikä oli ihanin kouluvuosi, mikä mulla on koskaan ollut. Ja se oli yksi vuosi. 1 vuosi lehdistölinjalla ja mikä siellä oli 18-vuotiaana oppii niin hyvin kieliä, niin se koulussa mä opin puhumaan skandinaaviskaa ja opin ymmärtämään norjaa ja tanskaa samalla kuin ruotsia. Niin, skandinaaviskaa. Mitä se tarkoittaa oikeastaan? Se tarkoittaa sitä, että käyttää semmoisia sanoja, mitä kaikki pohjoismaiset ymmärtää, tai skandinaavit ymmärtää. Eli tanskalaiset, norjalaiset ja ruotsalaiset, niin ne on aika samanlaisia. Niin nykyään kaikki nuoret näköjään puhuu englantia, mutta
silloin kun mä olin nuori, niin jos sä meit Tanskaan, niin mä puhuin ruotsia ja sitten jos ei ymmärtänyt se tanskalainen, niin sitten mä kaivoin jostain sen niin kuin tanskalaisen sanan. Että mä kävin Tanskassakin vuoden koulua, että nyt mun pitää olla viikko Tanskasta ennen kuin mulla alkaa tanskan kieli sujumaan. Että kyllä mulla on ruotsi niin paljon vahvempi. Että. Joo. Niin meidän suvussakin on ruotsinkielisiä. Äiti ruotsin, tai mun äiti oli ruotsinkielinen. Niin. Ja sitten mä työskentelin Kiinassa tuossa 2000-luvun alussa, mutta siellä mä olin aina pari kuukautta kerrallaan niin 3 vuotena. Joo, ehkä olisi mielenkiintoista kuulla vähän kustakin paikasta. Aloitetaanko vaikka siitä Minnesotasta, Yhdysvalloista? No siitä on niin kauan aikaa, kun mä olin Minnesotassa, mutta mulle sopi koulu paljon paremmin, amerikkalainen koulu, koska mä oon lievästi dysleksikko, lukihäiriön. Tai mulla ei ole vaikeuksia lukea, mutta mulla on hahmotusvaikeuksia. Niin Suomessa aina keskityttiin siihen, missä mä oon huono koulussa. Niin Amerikassa ne ei edes huomannut, että mulla on tää ongelma ja mä sain, niin keskityttiin siihen, missä mä oon hyvä. Niin sitten meni ne kouluaineet, missä ei ollut niin hyvä, niin ne meni siinä sivussa. Koska esimerkiksi englanti oli elokuvakäsikirjoitusten tekoa. Ja mä olin ihan innoissani siinä. Niin sitten se toimi hyvin mulle. Mulle sopi se. Ja se oli hyvä koulu, missä mä olin Minnesotassa. Ja mä pääsin siellä semmoiselle, että meillä oli monta tuntia kuvataiteita päivässä. Joo. Ja mä ihmettelen vähän sitä munkin lukion äidinkielen opiskelua, siis suomen kielen opiskelua. Et minkä takia meidän piti lukea siellä jotain niinku semmosia juttuja, mitä ei niinku teini-ikäinen edes oikein ymmärrä. Et toi niinku elokuvajuttu kuulosti tosi hyvältä mun mielestä, koska mun käsitys on se, että romaaneissa puhutaan teemoista ja asioista, jotka on vielä aika vieraita teini-ikäiselle. Amerikassa ne kysyy ensimmäiseksi, mistä sä oot kiinnostunut ja rakensi sen. Se sopi mun luonteelle. Ehkä varmaan nykyään olisin saanut vaikka minkälaisia diagnooseja, ADHD ja mitä muuta, niin siellä mä oon hyvä opiskelija silloin, kun mä teen semmoista, mikä mua kiinnostaa. Ja Suomessa ei kyllä niinku tehty mitään, mikä mua kiinnosti koulussa. Siihen aikaan. Että. Niin ehkä nyt vähän enemmän. Mitäs Yhdysvaltain kulttuuri muuten? No, myöhemmin mä asuin sitten New Yorkissa ja Bostonissa. New Yorkissa Annikan kanssa. Annika oli 20-vuotias, mä olin 19-vuotias. Mä en ikinä olisi omia lapsia päästänyt sen ikäisenä. Itärannikko oli ehkä luonnollisempi näin eurooppalaiselle asua. Ja sitten myöhemmin mä asuin Bostonissa ja siellä mä käyn vieläkin. Mulla on siellä niin kuin tosi rakkaita ystäviä ja melkein perhettä. Että, just olin viime joulun Bostonissa ja mietin, että miten ihania ihmisiä mä oon oppinut tuntea siellä. Niin mä oon ymmärtänyt, että Yhdysvalloissa on just aika tavallista esimerkiksi aloittaa keskusteluja ihmisten kanssa jossain niin kuin ulkona, mikä Suomessa ei ole niin yleistä. Kyllä Suomessakin sitä tapahtuu, mutta jollain tapaa ihmiset on avoimia. Ja sitten ehkä kun Amerikka on niin politisoitunut, että aina uutisissa on niinku vaan 2 mallia ja tämmöistä, niin sitten unohtuu ne ihmiset. Sitten kun meni sinne viime jouluna, kun mä olin siellä, niin mä sanoin, että tosiaan mä unohdin, miten ihania ihmisiä. Että se unohtuu, kun aina kaikki on politiikkaa. Joo. Entäs sitten seuraava maa, missä sä asuit? Ruotsi. Ja Göteborg. Joo, ja mä hoidin Tukholmassa vanhuksia yhdessä vaiheessa. Ja mä menin, mä olin siellä Pohjoismaisessa kansankorkeakoulussa, mitä mä suosittelen kyllä ihan kaikille. Se oli mulle kyllä ehdottomasti parhain ja ihanin kouluvuosi, mikä mulla on. Ja vieläkin niin kuin tosi rakkaita, hyviä ystäviä sitä kautta tullut. Joo, kiva.
Ja sitten se oli tosi hauskaa, kun mä olin 18-vuotias silloin, niin miten oppi kieliä. Et ensimmäisenä päivänä mä soitin äidille ihan raivona, että eihän ne edes puhu ruotsia täällä. Että opettaja oli tanskalainen ja se möngers tanskaa siellä. Ja, mä sanon, ja ei mennyt kuin 2 kuukautta, niin mä ymmärsin häntä ihan hyvin. Että siinä on vaan pieni melodiaero siinä kielessä. Kuinka paljon sä osasit ruotsia ennen sitä? No mä inhosin ruotsia koulussa. Mulla ei ollut jopa ehdot ruotsista. Mutta kyllä mä aina Lillemuurin kanssa, mun tädin kanssa puhuin ruotsia, koska se kärsivällisesti kuunteli sitä. Niin. Ja niin, että mä osasin, ja mä oon ollut ihan pienenä niin aika paljon mumman ja muffan luona niin hoidossa, että mä osasin passiivisesti ruotsia, mutta mulla oli vähän semmoinen negaatio siihen, koska meidän äiti alkoi aina puhua ruotsia, kun piti siivoa huonetta tai viedä roskat. Et mä kuulin, kun äiti sanoi Eeva Helena, niin mä tiesin, että se tulee sanoa, että mun pitää viedä roskat tai siivoa tai jotain. Okay. Mä sanoin meidän äidille, me ollaan Suomessa, me puhutaan suomea, vaikka näin jälkeenpäin ajateltuna me oltiin Espoossa, jonka alkuperäinen kieli on ruotsi. Mutta sitten sen jälkeen, kun mä tulin Ruotsista, niin mä puhuin äidin kanssa aina ruotsia. Ja myöskin mä aina sanon, että ruotsi on ollut mun rakkauden kieli sieltä, koska siellä mulla oli niin hyvä olla siellä koulussa ja mä sain siellä semmoista niin kuin hyväksyntää siellä koulussa, mitä mä en ollut missään. Ruotsalaiset on niin kuin kauhean huomioon ottavia jotenkin, tai siis en mä tiedä onko ruotsalaiset, mutta se yhteisö oli, että esimerkiksi mä olin luokan nuorin, niin sitten kun me tehtiin radio-ohjelmia, niin ne heti oli, että laitetaan Eeva tekemään se, koska hän on nuorin. Kun Suomessa niin olisi sanottu, että Eeva ei ainakaan tee sitä, koska se on kaikista nuorin. Niin se oli jotenkin semmoinen, että siellä ei niinku tiputettu veneestä. En tiedä. Tai semmoinen tiputettu veneestä. Niin ja sitten sä asuit Tanskassa. Minkälainen meininki siellä oli? Mukavaa. Ja mulla oli niinku koko ajan tarkoitus mennä sinne takaisin, mutta jostain syystä mä oon täällä näin. Että se oli vähän vahinko, että mä jäin tänne Suomeen. Et mulla oli tarkoitus, että mä menen takaisin Tanskaan. Ja mä oon vahingossa jäänyt tänne näin. Ihan hyvä, että jäin vahingossa tänne, mutta ei ollut mun niinku suunnitelmissa. Et mä olin suunnitelmassa mennä sinne takaisin. Niin ehkä molemmissa paikoissa on omat hyvät ja huonot puolensa. Oliko se Kööpenhaminassa vai missä? Ei, kun mä olin ihan Saksan rajalla Etelä-Jyllannissa. Okei. Semmoisessa pikkukylässä kuin Tinglöf. Okei, Tinglöf. Polkupyörällä mentiin aina Saksaan. Joo, okei, kiva. Se oli ihan siinä oli Flensburg Saksan puolella lähikaupunki, joka on niinku entistä Tanskaa, nykyistä Saksaa. Niin, siellä puhutaan vielä Tanskaa jonkin verran kuulemma myös. En mä usko, että siellä enää puhutaan. Mä itse tapasin yhden henkilön, joka oli sieltä kotoisin. Ja osas Tanskaa. Oltiin molemmat vaihtoreita. Wow. Siis Uudessa-Seelannissa. Joo. Hauskaa. Joo. Wow. Sitten oli hauskaa, kun mä fillaroin ja sitten kun ne maanviljelijät otti kyytiin ja sitten kun mä aloin puhumaan sitä mun skandinaaviskaa, niin ne oli aina ja apua, kenen ne on ottanut kyytiin. Ja aina puhutaan, että Etelä-Jyllannissa puhutaan Söderjyski, Etelä-Jyllanti, että sitä ei kööpenhaminalaiset ymmärrä. Niin sitten mä aina valehdeltiin, että tämä, miten mä puhuin sitä, oli sitä Etelä-Jyllantia. Ja mun kaveri, joka oli Etelä-Jyllannista, niin oli sitten jostain Oulusta kotoisin tai jotain. Okay. Meillä oli... Joo. Ja mitäs, oliko tässä vielä joku? Kiina. Kiina, joo. Niin Kiinassa mä olin Yixingissä, mikä on kuuluisa teekannuistaan. Semmoisista pienistä. Se on Nanjingin, se on Dingshu Town, joka Yixing mä sanon ja kaikki ulkomaalaiset ymmärtää, mutta kukaan mun kiinalainen tuttava ei ymmärrä, kun mä sanon, että mä olen Yixingissä. Mutta se on kuuluisa siitä, että siellä käytettiin siis, sen takia auttoi mua löytämään tämän materiaalin, koska ne teki tästä materiaalista ja se on kuuluisa
teeastioistaan. Ja Joo, mäkin teen pitkään teeastioita, mutta tällä hetkellä mä en tee. joo, joo. Ja täällä ehkä löysin puerin ja teen sitä kautta. Ja täällä on esimerkiksi tänään, meillä on ollut täällä aamulla teemeditaatio täällä mun studiossa. Et kerran kuussa me pidetään tämmöinen tee- ja meditaatiotilaisuus. Ja sitten mä järjestän myös tämmöisiä mindfulness pottery workshoppeja, missä me meditoidaan ja sitten tehdään. Mutta mä en opeta mitään ismiä. Mä uskon, että jokainen löytää omat vastauksen omasta hiljaisuudestaan. Että Niin. nuorena mä kuuluin semmoisen buddhalaiseen yhteisöön, mutta nykyään mä ajattelen, että kaikesta voi oppia. Niin, mä oon ymmärtänyt, että meditoida voi ihan ilman uskontoa myös. No, Ja voi meditoida vaikka olisi uskontokin. Niin. Se ei Niin. se ei tee sulle sitä, että sun pitäisi olla tai olla olematta jotain. Joo. Ja mä oon kuullut, että kristinuskossakin ainakin joissain sen suuntauksissa on joitain meditaation tyyppisiä juttuja. Ihanimpia paikkoja. Mä oon ollut Assisissa meditoimassa pari kertaa ja en koe kuuluvani mihinkään uskontoon, mutta siellä Assisissa niin jopa Dante kutsui sitä tämmöiseksi pyhäksi. Että se on se on pyhä kaupunki. Niin siellä fransiskaanin munkin, niin kyllähän ne kaikki meditoi omalla tavallansa. Niin. Ehkä rukouksessakin on jotain. Tai ainakin jonkun tyyppisessä rukouksessa voi olla meditaation elementtejä. Niin. Joo, mä oon ruvennut itse kiinnostamaan meditaatio taas, kun nyt on isä, niin joku sanoo, että se läsnäoleminen ja hetkessä eläminen on paras lahja, mitä ihmisellä voi antaa ja mikä voi itselleen antaa. Ja lapselleen. Niin. Niin. Joo, todellakin. Mä uskon, että monet alkaa tehdä esimerkiksi savihommia, koska niillä on niin kuin vähän hätä ja ne haluaa tehdä käsillänsä jotain. Mutta mä uskon, että siitä sisäisestä rauhasta saa oikeasti sen hyvän olon tunteen enemmän kuin että alkaa tuottaa kauheasti tavaraa, koska siitä tulee helposti paha olo sitten, kun sitä kamaa alkaa olla kauheasti. Että, Niin. että jotenkin sen takia mä erityisesti halusin näihin mindfulness, että kokeillaan tätä lähiraaka-ainetta ja saadaan yhteys niin kuin maahan, mutta sitten tulee vähän semmoista, että ei tuoteta niin paljon, vaan niin kuin tunnetaan ja koetaan ja aistitaan, että siinä mä näen sen parhaan, mitä tämä savi voi antaa ihmisille. Että Niin. mä opetan treijaamista ja silloin sä työskentelet keskipakovoiman kanssa. Niin siinä pitää olla läsnä, että sitä voi tehdä. Ja se on mulla oli itselleni, mä olin varmaan huonoin mun vuosikurssilla, kun mä opiskelin. Mutta sitten taas mä oon tehnyt sitä ammatikseen. Että mä opin hitaasti sen, koska mä olin mä en osaa sanoa sitä suomeksi, apina-aivo. Että mun meni mä en ollut läsnä ollenkaan. Että musta tuntuu, että tämä ammatti on auttanut mua olemaan läsnä. Mutta se on haastavaa monille ja yleensä ihmiset yllättyy, että se onkin vaikeaa. Mutta just sen takia se on ihanaa, että se on vaikeaa. Niin. Mun mielestä on hyvä kokeilla erilaisia asioita ja voi huomata yhteyksiä erilaisten harrastusten ja vaikka työn välillä, en tiedä. Noin mä teen mun ruukut.